Good morgenella! Lähti se, mutta nyt ei voi ruveta riehua kakussa. Eilen aivotärähyksen ja tää on vähän niinku oikeesti lazy day. Tuokin toi vähän jyskyttää tänne. Mä jotenkin jysperre. Tää tänne otsalohkoon. Sekin vaan homma aivotärähyksessä on, että sitten kaikki ihmiset, ketkä saa tietää, että on aivotärähykset, on tosi mukavia sulla. Ne kysyy, että miten sulla menee. Sitten huomaa, että sulla on paljon kavereita. Nyt me ollaan lähdössä hengillä. Pro timea viettää. Pro time. Meillä on tänään vapaa päivä. Vapaa päivä. Me mennään tonne Turppurakassa syyn. Kaikki muut on lähtenyt johonkin. Kaikko kävi hakemaan tätä velkikamera. Mun niska ja pää vähän jumissa. Tosissaan se kypärä, niin Tupe voi kertoa siitä kypärästä, mikä koko on päällä. Kaitsun kypärä, sehän on ihan älyttömän vanha ja sieltä on lähtenyt ne pehmustet pois. Ne pehmustot oli painautunut just tosta ohtanohkosta pois, niin se otti sen tumauksen vastaan niin oikeastaan. Aika heikolla kypärillä, että sillä ei ollut oikein niin kauheita. Vähän suojassa, ettei tullut jälkeä, mutta kyllä se tumaus oli aika paha. Okei, nyt loppuu akku. Velkataan sen verran, että saadaan ruuat pöytään. Yeah. Nyt ollaan Tupsun kanssa. Täällä on ollut tämmönen vanha Harjunportti Special kakku, teki se uudelleen. Mikä kakussa on? Kakku aina tilaa salaatin, mut sit syö toisilta näitä ranuja. Meitsin ranut. Jampa. Tää on parasta täällä smoke-tapauska vai mitä tuossa? Kato mikä tuolla. Vielä yksi. Jee, napataan ruokaa. Nyt on kyllänen olo. Ja päästään lähtee toimistolle. Wow. Jee, kakku rupes vähän herkuttelemaan. Sitten karkkia ja suklaatia. Ja kohta taas arpa time. Gambling. Gambling. Jos tulee euromerkkejä, niin nää mitä Tupe on niistä euromerkeistä? No ihan perseestä. Niin rehellisesti sanottu. Neljä te mitään. Eikö oiskin se, että kuka ne on ikinä sinne keksinytkään, niin sitä ei ois... Pitchlappi! Niin, just. Mulla isällinen. Nyt. Pärrysty selkää. No niin, mä liimasin tohon, niin nyt päästään rattoon. Yes. Mites kakku voittaa 20 tonnia olisi hyvä, niin sit päätetään yhdessä, että mitä ostetaan. Ostetaan jotain ihan pöpiä. Ui! Jee! Otetaanko ekaa täältä kummasta? 5 tonnia. Nyt on jännä. Tästä tulee tippu 200. Mikä täältä tulee? Nyt! Jos sieltä tulee yli 100 tonnia, niin sit pitää varmaan investoida. Mutta jos sieltä tulisi vaikka 20 tonnia... Niin. Joo, kyllä se varmaan, kun se tolleen viheltäen tulee, niin se laulaan pitäisi mennä. Eikö kummin päin se nyt meneekään. Mut mä voisin vaikka ostaa jonkun överitehokkaan auton. Sit menee ostaa. Miten sä ostat? I want it arvasta! Anneta 2 sivua. Noniin. Semmonen, missä on teho. Mäpäs tutkin. Ui, tossa on teho. 600 heppaa single. Mut Vini Turbo ois kyllä parempi. Onks sotkamusta? Takaveton manuaali, se on hyvä. Ratti on paskalla puolella. Jos voittais kunnolla, niin meissä voisi ostaa Lamparotsi. Se on semmonen auto, minkä mä oikeesti haluaisin. Se mii iso euromerkki. On se... Kyllä kakku on sitä mieltä, että se on enempi kuin 5 euroa. Eli voin hyvillä mieli jatkaa shoppailua. Eikö nyt meissä tietää, kun mä voitan 20 tonnia, mä ostan tälläsen. Richteri. Todellakin, ja sit mä teen backflipin ja myyn sen pois. Noni, tässä on täydellinen Richter,
900 kuutioinen Complete Jet Ski Freestyle Setup Ready to Ride. 19 000 puntaa. Okei, se on vähän liian kallis. No mä otan tommosen 14 tonnin puntaisen Richterin. Tollanen. Noniin, nyt mä tiedän. Tää messi tilaa tän saman tien. Kun täältä napsahtaa nyt 20 tonnin tilille. Kattokaa, nyt se tulee. Noniin. Siinä on eka nolla. Sitten tarvitaan enää toka nolla. Mitä paskaa tää? Hei! Arpa! Sä petit mut nytte! Tämmönen! Miettikää miten kivaa meillä olisi ollut. Minä olisin kuvannut ja te olisitte voinut katella kun mä olisin kuvannut tommosta. Mikä pettymys. Tämä varmuus mikä sisälläni oli suli. Voi että. Vähän niinku ois ollu MM-finaalissa 5-1 johossa ja sit ois hävinnyt 6-5. No, kymppikin on parempi. Mennään ostaa 2 lisäarpaa. Kyllä. Kyllä, että tiedät. Kyllä mä vielä tänä kesänä tommonen 20 kiloa otetaan ja sit otetaan tommonen vesijätti. Hauskuuskerroin 100. Kannattavuuskerroin 0. Töhö täällä tekee Instagram-tutkimusta. Ei kun keskusteltiin tästä Jannenkaan eilen itse asiassa. Töhö on kuulemma suosituin hahmo Instagram-sydämien perusteella. No joo, mutta tuota, mikä Jannella on? Sulla on joku uusi missio. Kolme ja puoli minuuttia hengitystä ihan tosta noin vaan. Kakkua huvittaisi testata nyt omaa hengityksen pidättäminen, mutta en mä pysty, kun mua vieläkin särkee päätä nyt uskalla ruveta pinnistää vielä, niin poksahtaa koko pää irti. Mutta Jannella on pläni vetää. Junnuna vedettiin juskunkaan ja jätkienkaan hirveitä, niin kuin sukelleltiin ihan sikanaan, treenattiin ja päästiin. Messin paras oli 3 minuuttia 45 sekuntia pidätti hengitystä ja sukellisi 65 metriä pituutta. Eli jäi ihan nippanappa 75, mikä oli maaginen raja sille. Nyt Jusku sukelti 75 metriä ja pidätti pitempää hengitystä kuin Messi on ikinä pidättänyt. Niin tästä alkoi, Janne, vuoden mittainen missi. Nyt laitetaan kovaa vasten ja ruvetaan oikeasti katsoa, että miten pitkälle pääsee, miten pitkiä pystyy olemaan hengittämättä. Ja ensi kesänä ollaan semmoinen kalaa kuka tuloa. Välilläkään pinnalla. Kakulahan oli yläasteella pienemmät keuhkot kuin kellään meidän luokan tytöillä. Mä en tiedä, miten se on fyysisesti mahdollista. Meikäläisen tämä vapaasukellusura on aika lailla downshiftissä. Mutta mäkin lupaan pidättää hengitystä, testaa sitä tähän hommaan. Janne 3,5 minuuttia voi olla tiukka, mutta jos yli minuutin pärjää, niin se voisi olla kova. Tämä sikäli hyvä haaste, koska tässä pitää olla hyvässä kunnossa. Tämä ei ole niinku pelkästään, että niinku pystyt hengittämään hyvin ja olemaan, hallitse sydämen sykettä ja muuta. Sun pitää olla fyysisesti kovassa kunnossa. Leposyke on alhainen ja kaikki niinku toimii. Pystyt pitää syödä streitisti lihaa täällä massussa, niin se tuota polttaa. Ja se vie happea, niin pitää vetää liinillä linki. Oho. Ehkä kakulla onkin chance tässä hommassa. Me testattiin leposyke, kakulla oli hyvä, 6-5. Eikö 5-6? Eikö mikä se on? 6-5. Mutta kakkuukin on nyt vähän häsessä vielä. Kuvausten jälkeissä, jälkistressitilassa, niin kyllä se varmaan on lähempänä 50 sitten, kun on oikeasti leposyke. Ai on. Niin on, mua vieläkin jomottaa päätä ja on semmoinen hörtille olo. Näin se nähtää visko kiekko. Se on kyllä semmoista ihme pelleilyhommaa.